Moikka, moi. Mä oon Thomas Kronik, artisti nimeltäni Tom Coldwater. Oon tekemässä ekaa soololevyä tässä tulevan syksyn talven aikana. Kevätpuolella olisi varmaan viimeistään tarkoitus pistää albumi ulos julkaisuun. En kukielistä poprockia. Ja ollaan täällä oltu kuvaamassa oikeastaan albumin mahdollista kansikuvaa ja muutakin tämmöistä oheiskuvitusta. Ja meillä on co-star tähtiesiintyjänä erittäin kaunis vuoden 73 Chevrolet Caprice letukka täällä ollut mukana, mutta oikein hauska ilta ollut ja kyllä mitä tähän mennessä jo näin kuvista, niin hienoa jälkeen tulee, että innolla odotan. Missä me ollaan, kuka sä oot ja mitä sä tiedät? Siviiliminältäni leffantekijä, kuvaaja, tuottaja Thomas Kronik, tehnyt paljon asioita elokuvapuolella ja tanssinkentällä muun muassa. Ja tää on oikeastaan tällainen itselleni uusi aluevaltaus oikeastaan ottaa tätä musaa tälleen niin kuin artisti hattu päässä haltuun. Et oon tehnyt vuosien varrella tosi paljonkin kaikkea leffamusaa ja jopa operaproduktioihin säveltänyt musiikkia tuolla, mutta tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun tavallaan nostaa lipusalkoa ja painaa menemään tämmöinen hattu päässä. Mitä kaikkia härveleitä sulla täällä on? Ja eikö tämä ole nyt se sun studio? Missä? No, tämä on tämä mun niin sanottu studio, että siis työhuoneeni niin alakerta tänne on vähän tällainen perussetti rakennettu, missä siis pystyn tekemään jotain simppeleitä, soitinosuuksia äänittelee, lauluille on tuossa tommonen DIY, hyvin funkki, mutta toimiva pieni eristyskoppi tuolla nurkassa. Tulossa on siis albumilevyn verran musaa, jossa on ihan siis täysi bändi soittaa, siis isot sovitukset, kitarat, rummut, bassot, kiipparit, kaikki, et siis tavallaan hyvin ison ja täyden kuulosta kamaa on tulossa. Käytännössä on tehnyt levy hyvin pitkälti etänä. Itse asiassa huvittavaa kyllä, mulla on siis pari soittajaa, joiden kanssa on tehty siis lukuisia biisejä. Mä en koskaan tavannut livenä. Oh. Mä oon tehty siis vaan etänä, mutta siis äärimmäisen kovia pitkän linjan ammattilaisia, jotka on lähtenyt hommaan mukaan. Mutta siis en ole kaikkia soittajia edes tavannut livenä koskaan. Niin, te niinku liitätte jotenkin ne teidän soitot? Joo, siis käytännössä siinä on prosessi, että mä lähetän tiettyjä tiedostoja heille ja sitten he soittaa siihen omat jutut päälle, lähettää omat osuutensa tänne ja sitten Kun kaikki menee niin kuin pitää mennä, niin lyönnä tuonne aikajanalle ja sitten ne on siellä. Ja sitten jossain kohtaa tämä lähtee aika piankin nyt sitten miksaajalle, että sitten hän laittaa tähän sitten lopullisen silauksen ja huolehtii siitä, että homma kuulostaa sitten. Ja se miksaajakin on jossakin? Joo, miksaaja mulla itse asiassa myös Helsingissä. Hän tekee ne luultavan livenä, mutta hän on tehnyt mulle aikaisemmin hommia. mutta jotenkin tämä yllättävän hyvin onnistuu etänä tällaisen asian tekeminen. Äsken me jo tätä ihmeteltiin, että mikä laite tämä on. Sä kerroitkin mulle jo, mutta kerrotaan nyt vielä katsojille. Joo, tämä on mainio soitin, siis nimeltään Pedal Steel. Eli Suomessa aika harvinainen soitin. Jenkeissä esimerkiksi paljon yleisempi. Käytetään hyvin paljon esimerkiksi country-musiikissa. Suomessa esimerkiksi Scandinavian Music Group käyttää tätä paljon levyillä. Että heidän levyillään kuulee tätä, vaikka ei olekaan ihan peruskantrista kyse. Joo. Periaatteessa niin kun kitara, jossa on 10 kieltä ja se on viritetty avoimeen viritykseen ja sitä soitetaan tämmöisellä slide-raudalla. Mutta on se juttu on, että tässä niin kun liuutellaan tällä menemään ja sitten näillä pedaaleilla ja näillä polvin vivuilla pystyy sitten muuttelemaan, mitä nämä. Eli äsken tuossa juteltiinkin, että sulla on itsellä vähän niin kuin tanssien taustaa ja siellä tullut tuo musa-juttu, niin kuin, että se on tullut läpi sen sun historian niin kuin jossain määrin mukana. Niin. Joo, mulla siis toi musa on oikeastaan kulkenut ihan siis nuoruusajoista saakka mukana tosi paljonkin, mutta se on nyt ehkä tietyllä tapaa ollut kuitenkin vähän siellä taustalla, että nyt ehkä tuntuu, että aika on kypsä sille, että tekee jotain ihan tälleen näkyvästi ja yrittää saada sitä tuonne maailmalle. Okay. Ja aika hyvällä mallilla ollaan tämän tuotannon kanssa, että mulla on siis tosi kova studiomuusikko kaveri tuossa
soitellut pitkälti etänä näitä raitoja, mutta siellä ne kasaantuu ja itse vastaan tosiaan sitten niin kuin lauluosuuksista ja sekalaisista kitaran soitoista ja tällaisista ja yleisestä levyn tuottamisesta. Niin mutta ihan yksin ei tarvitse kaikkea tehdä, että tuossa on niin tosi hyvät tekijät saatu sitä mukaan tekemään. Oma kielitausta on suomi ja englanti, mulla on se kaksi kielen tausta, faija on jenkeistä. Olen niin kasvanut kahteen kieleen ja kahteen kulttuuriin, että tietty tapa sitä yrittää tässä ehkä musaprokkikseskin sitten heijastaa. Että jotenkin tämä on sellainen jonkinnäköinen kiteytys semmoisesta omasta jotenkin musiikillisesta ja kulttuurisesta DNAsta, mihin on sitten itse kasvanut. Tosi mielenkiintoista. Sä oot aika moniulotteinen taiteilija sitten, kun on niin kuin visuaalista puolta no ja joo, tätä. Kyllä tässä kaikkea paljon on puhuttu. Et ehkä mulla on aina ollut vähän se, että on ollut, ei ole kokenut semmoista jotenkin taiteilijakuvaa kauhean mielekkääksi, että jotenkin pitäisi tehdä vaan yhtä asiaa. Toki siinä on aina se, että jotenkin, en mä tiedä, joku semmoinen ennakko-odotus on, että tavallaan pitäisi tehdä. Et sä et voi olla uskottava, jos sä et tee vaan niinku yhtä asiaa, mutta hemmetti, jos niinku Robert Rodriguez säveltää ja ohjaa omat Sin City-elokuvansa tuo, niin... Niin, totta. Mm. Eikä mitenkään niinku piilottele sitä, niin ehkä... Sitten on ollut jotain näitä tekijöitä, mistä on sitten ehkä vähän itsekin inspiroitunut, että reippaasti vaan menemään. Että... Niin. Kokeilemaan kerran. Kyllähän se niin kuin luovuus, jos on sisällä, niin kyllähän se on aika monipuolinen monillakin luovilla ihmisillä. Eten se on pelkästään se, että se on se yksi juttu. Joo, siis taidemuodothan aina jotenkin vuotaa toisiinsa ja kaikki vaikuttaa kaikkeen. No miten sulla lähti ainakin se sieltä tanssin puolelta niin kuin alkuun liikkeelle, niin miten se sitten tuli se sun, niin kuin, miten sä oot niin kuin ajautunut tavallaan tähän pisteeseen? Ihan parikymppisenä nuorena olin siis tosi kiinnostunut musasta ja siis teatterista. Sitten oikeastaan päädyin tanssin pariin itsellenikin vähän yllätyksenä, että siis löysin tiettyjä hyvin inspiroivia opettajia, jotka sitten jotenkin sytytti sellaisen jonkinnäköisen kipinän. Ja siitä sitten ihan plus parikymppisenä aloitin tanssin treenaamisen ihan tosissaan, koulutin itseni siis Kansallisopperan balettioppilaitoksessa ammattitanssijaksi. Sen jälkeen tehnyt siis pitkät pätkät hommia koreografina tanssijana tuolla nykytanssin kentällä. Sitten ehkä tuommoisen viimeisen 10-15 vuoden aikana vähän niin kuin vaivihkaa valunut tähän jotenkin niin kuin tanssin kuvaamisen suuntaan, niin se on oikeastaan semmoisen tanssin ja esittävien taiteiden ja niin kuin audiovisuaalinen tuotanto on oikeastaan se, mitä tällä hetkellä pääasiassa teen ikään kuin päivätyökseni. Miten sulle se kuvaaminen, sitä en miettii, niin oliko sun harrastus vai tuliko se vaan siihen jotenkin? Se kuvaaminen tuli oikeastaan ihan vaivihkaa, että ruvettiin kavereiden ja kollegoiden vaan puuhailee jotain tosi nollabudjetin tanssi lyhyt leffoja tuolla jossain camcorder-kamerakaan häärättiin. Sitten yhtäkkiä lähetettiin niitä muutamille festivaaleille, joillekin yhtäkkiä niitä alkoi näkymään jossain festivaaleilla. Ja niin, sitten ollaan jossain Japanissa käyntikortit kädessä, että Filmmakers from Finland -päivä. Ja sitten seuraavat 10 vuotta työskennellään hikihatussa, että ansaitaan sitä käyntikorttia, että kunnostetaan ne sen lupaus. Niin, että ajauduitte vähän ihan ajautumalla perinteisiin menoin. Onko teitä vielä se kaveri porukka, kenen kanssa te alatte tehdä? Niin. Käytännössä niin lähimmän ystävän ja kollegani Valtteri Raikkaali, joka alettiin näitä tekemään. Hänen kanssa tehdään edelleen juttuja ja nyt oli pari-kolme viikkoa sitten Ylellä teemalla meidän viimeisin yhteinen dokumenttileffa. Joo, viimeisin oli tämmöinen Mua kuuluukin lyödä -niminen dokumentti. Käsittelee siis koulukiusaamista, mutta ollaan myös jotenkin ujutettu tätä tanssiasiaa siihen, että siinä seurataan siis Valtteri Raikkaali on Elämän koulu -nimisen tanssiesityksen valmistamista. Siinä on mukana semmoinen tusinan verran Kallion lukion opiskelijoita, jotka se esiintyy tässä teoksessa, mutta myös itse puhuu jotenkin tästä koulukiusaamistodellisuudesta, mitä se oikeasti tuolla on. Teettekö te sinne musiikkiin vai tuliko se sieltä sitten jostain muualta? Siinä on siis soundtrack-musa on itseni tekemään ihan siis artistinimellä. Ja niitä, oli ne niinku lyhyt elokuvia, mitä te olette tehnyt sääntöisesti? Ollaan tehty siis lyhyt leffoja, mutta on myös dokkareita. Et siis useampi ihan tunnin mittainen dokkari tässä viime vuosien aikana ihan telkkarilevityksenkin tehty. Siis lähinnä Ylen ja sitten Ruotsin TVn kanssa on ollut ihan hyvä yhteistyö. Joo. Ja teillä oli jotain palkittujakin? Joo, siis yksi teos, mikä on paljon maailmaa kiertänyt, on tämmöinen lyhyt elokuva Cold Storage,
mikä tehtiin tuossa vuonna 2016, että se on jo useampi vuosi sitten tehty, mutta se on jotenkin menestynyt ihan hämmentävän hyvin tuolla kansainvälisillä festareilla, että onko se siis pitkälti yli 300 festarivalintaa ja 40 palkintoa ja kaikkea tällaista, että siis, ja se oli jopa siis kolmena vuonna peräkkäin, se oli siis esitetyin suomalainen lyhyt elokuva kansainvälisillä festivaaleilla niin missään genressä, mikä oli aika huimaa. Ja jotenkin onnistuttiin varmaan semmoiseen johonkin sanattoman kerronan suoneen iskemään sille, että se on jotenkin löytänyt yleisöä sitten ihan sitä jotenkin tanssileffaskenen ulkopuoleltakin, että suurin osa festareista, missä on ollut, ei ole tanssin kanssa mitään tekemistä, että ne on ihan siis leffa-festareita. Tosiaan tämä Cold Stories on ehkä se jotenkin semmoinen näkyvin käyntikortti, mikä tuon sitten mistä se kertoo? Mikä siellä on? Leffa kertoo, se on tämmöinen ehkä vähän niin kuin mykkäelokuvan perinteelle kumartavaa, voisi sanoa, että vähän semmoisella tietyllä pohjoismaisella huumorintajulla sävytetty kertomus tällaisesta pilkkimiehestä, joka löytää jään alta tällaisen esihistoriallisen jäätyneen kaverin, sulattaa hänet kaverikseen ja hommat etenevät siitä. Mielenkiintoista. Joo, mutta se on jotenkin ihan vaivihkaa vaan kasvanut se homma, että sitten yhtenä päivänä huomaa, että perhana mä vissiin kai teen tätä hommaa ihan työkseni, mikä on ollut ihan kans tosi makeata. Mutta toki se on ollut sitten kiva polku se, että kun tulee tuolta ikään kuin tanssin ja koreografin positiosta sitten tuohon kuvaamiseen, niin sitten lähtökohtaisesti jotenkin ymmärtää sen, mitä siellä stagella tapahtuu ja sitten jengi, jotka tekee niitä esityksiä, ne tietää, että sä ymmärrät, että siinä on niin kuin hyvä dialogi. Niinpä. Kyllä se niin kuin, nyt jos ajattelisin, että itse kuvaajana tipahtaisin tuommoista tanssinäytöstä tai jotakin kuvaamaan, niin enhän mä oivaltaa sitä silleen, niin kuin sä näet ne asiat, koska sä oot ollut niissä niin kuin siellä sisällä. Joo, ja siis niin. se on, siis täytyy sanoa, että siis, kyllä siis tanssin kuvaaminen hyvin on kyllä yksi vaikeampia asioita mun mielestä, mitä voi ruudulla tehdä, että siihen liittyy niin paljon. Ihan siis teknisiä juttuja, että mihin sä laitat kameran niin, että se näyttää järkevältä ja se koreografinen idea. Mitä sun pitää mahdollisesti tehdä, että joku idea, joka olisi stagella tosi kiinnostava, mutta ei välttämättä ehkä sellaisenaan välity ruudussa, niin mitä sun pitää tehdä, että sä saat sen välittymään. Tuolla kuva-asiasta me ei ole puhuttu ollenkaan, että mitä ollaan tekemässä, että sitä ollaan oltu ottamassa siis valokuvia tulevan soololevyn kanteen todennäköisesti ja myös promokäyttöön. Ja siis erittäin hauska yhteistyö, että kiitos siitä vaan. Kyllä se jotenkin tässä nykymaailmassa toi visuaalisuus on niin tärkeä. Että kyllä se, että jos ei se sun juttu näytä kiinnostavalta tai vakuuttavalta tai ammattimaiselta, niin hyvin suurella todennäköisyydellä ei se ihminen tule edes, se ei mene edes kuuntelemaan sitä. Toki siis tämän rinnalla tietenkin menee se, että samaan aikaan artisteja odotetaan, että pitää koko ajan tuottaa kaikkea semmoista räpsy, some-juttu, mikä saa sitten toisaalta olla hyvinkin raffia ja epämuodollista ja sen ei tarvitse näyttää millään lailla nimestelyltä. Mutta sitten siinä kohtaa, kun lähdetään oikeasti myymään tai markkinoimaan jotain prokkista tai myymään sille keikkaa, tai, niin kyllä siinä kohtaa sen pitää olla niin kuin ihan niin kuin high-endia sen, mitä sieltä tulee sitten se materiaali. On se sitten tyylillä jotain mitä hyvänsä, mutta sen pitää olla jotenkin laadukkaan näköistä ja vakuuttavaa. Kyllä. Ja yksi mitä mä oon monesti miettinyt, ihan niin kuin jo niin kuin nuoruudesta lähtien, kun alkoi tulla näitä musiikkivideoita, niin niitä mä oon välillä miettinyt, että minua häiritsee, jos joskus se video ja se musiikin sanat ja ne ei niin kuin kohtaa. Että joskus haetaan niin taiteellisia videoita tai jotain niin kuin tosi outoa. Että se ei yhtään niin kuin mene siihen tunneskaalaan, mitä se biisi itsessään on. Et monesti joku, itsekin kun on visuaalinen ihminen, niin kuuntelet joku biisin, saat siitä jonkun fiiliksen ja sitten sä näet sen videon, niin on se, että mitä tässä on ajateltu? Tavallaan just tuo visuaalisuus siinäkin, että nähdä se, että kenelle sitä myydään ja mikä se on se niinku katsojakunta, että se niinku yhdistyy. Niin mä jotenkin uskoisin, että kun sä oot niinku taas kuvannut, tehnyt niinku aika monipuolisesti, niin se voisi niinku, mä nyt en vielä tiedä minkälaista sun musiikki on ja näin, mutta voisin kuvitella, kun nyt kuvattiin sitä levyn kautta ja kuulin sitten vasta sen niinku niitä pieniä sointuja, niin mä ajattelin, että joo, nyt mä niinku hiippaan, että nämä käy niinku keskenään yhteen. Kyllä se, siis pakko uskoa siihen, että tavallaan sitä, niin kuin oma leffa tekemisen tausta ja tällainen kokemus, mitä voisit tästä asiasta tuoda, niin kyllä se varmasti jotenkin sit myös palvelee tuota musahommaa, että kun pitää alkaa tuottaa jotain musavideoa tai promovideoa tai mitä hyvänsä video,
Toki se kääntöpuoli on se, että tietenkin suorituspaine on ihan valtaisa, koska jos sä tuut leffan tekijä lippis päässä päivää täältä kansainväliseltä festareilta, niin sit kyllä se luo myös itselleen ihan hirvittävän suorituspaineen, että sen niin kuin videonkin pitäisi olla jotain ihan nelokasta, mutta ei voi mitään. Niin, voisi olla, että se tulee taas niin kuin silleen, että sä kuvaat sen polaroidilla tai jollakin. Voi olla, että se kaitafilmi on ihan parasta ikinä. Mä luotan kaitafilmiin todennäköisesti, koska se toimii aina. Niin, nekin silloin, kun kuvattiin niitä polaroideja, niin mä olin ihan fiiliksissä. Mä olin unohtanut koko kameran olemassa. Ja ne oli sairaan korkeita. Se on aivan nerokas laite. Siis. Et vaikka ne nyt on ihan kyskyä, niin mulla on... Se on just se fiilis on niin vahva siinä. Kyllä. Mut joo, tää on ollut kiva. Kiva niinku tutustua sinuun tässä matkan varrella. Sä 1-2 silloin joskus tulit tuonne vuorokankulmaan. Ja silloin mä niinku jäin kattoo, että ai tämmönen taiteilija on täällä niinku Kotkassa. Mä en ole ikinä edes tiennyt. Ja nyt sit ollaan törmätty useampaan otteeseen. Niin ihan tosi mukava ollut tutustua ja nähdä tätä sun niinku kokonaiskaltaista hommaa. Niin, mä tästä vielä tulla törmäämään, mä vähän uskon.